korut on tehty tosissaan erilaisista puumateriaaleista, sorvatuista huonekaluosista, pöydän jaloista, kynttilän jaloista. Ja on rakentanut niistä tällaisia isoja helminauhoja. Ja näissä on aika paljon painoa, että nämä ei ole mitenkään sellaisia käyttökoruja kuin tavallisesti mielletään koru, mutta mä yritän tässä oikeastaan vähän hakea sitä, että mitä kaikkea ihmiset on valmiita tekemään sen kauneuden eteen. Se on niin kuin yksi kysymys ja myös sellainen, että mitä ehkä historiassa on tehty sen vaurauden ja kauneuden näyttämiseksi. Eli nämä on lähtöisin sellaisista isoista hollantilaisista myllynkivikauluksista, joita näkyy vanhoissa maalauksissa. Tämä idea, ja sen myötä halusin rakentaa tällaisia valtavia helminauhoja ja kuvata ne ihmisten yllä, josta sitten löytyy tältä toiselta puolelta oikeastaan paremmin valokuvista näkyy, että miten näitä koruja voi käyttää. Ja ennen vanhaakin se ihmisen arvo ikään kuin määräytyi niistä vaatteista tai esineistä, mitä sä kannoit mukanas ja ylläs. Niin näitä, olisiko tämä se nykyajan arvokas esine? Sitä voi aina kysyä ja mietiskellä. Mutta nämä voi tosissaan pukea ylleen ja käyttää sitä koristeena ja tietynlaisena turvana. Ja ryhti paranee huomattavasti, kun käyttää tällaisia koruja. Ei pysty lysättämään kasaan.